Kysytään tähän vielä ihan toisenlaisesta järjestöstä kuin mitä herätysliikkeet ovat. Seurakuntalainen.fi-sivusto kertoi eilen, että vapaamuurareissa vaikuttaa kymmeniä kirkon työntekijöitä. Mikä on kirkon kanta vapaamuurariuteen? En mä tiedä, onko kirkolla missään vaiheessa ollut mitään erityistä kantaa vapaamuurariuteen tai johonkin muuhun tuota järjestöön tai seuraa, joita maailmassa on kasapäin. Siis minuakin vastaan on tullut monet kerrat se, että minua on milloin syytetty vapaamuurariudesta. Mikä on oma kantani tai milloin mitäkin. No mä en tunne sitä liikettä tai sitä järjestöä niin kuin sisältäpäin enkä hyvin. Mä oon kerran ollut vierailemassa heidän tiloissaan, mutta se ei nyt kauhean paljon kertonut. Mulla on siis tunnen ihmisiä, tai tiedän ihmisiä, jotka kuuluu siihen järjestöön, enkä mä näe heitä jotenkin erityisen ongelmallisena sen takia, että he kuuluu siihen. Se on heille monesti semmoinen tapa, tai semmoinen paikka, jossa, niin mä oon ymmärtänyt, jossa he saa tukea omalle tämmöiselle eettiselle kasvamiselleen tai vastaavalle, mutta kuten sanottu, mä en tunne sitä järjestöä, enkä mä suhtaudu siihen mitenkään erityisesti, että tämmöistäkin tässä maailmassa on. Eli Karhumäki lyhyesti. Isäni oli vapaamuurari ja erosi sitten myöhemmin liikkeestä, ja kyllä minä ajattelen, että häntä olisi auttanut se, että kirkko olisi perehtynyt asiaan, muodostanut kannan ja kertonut sen, eikä tuo vähän löperöä tuollainen, että en minä oikein tiedä, enkä oikein välitäkään. Varmaan se voi löperöltäkin vaikuttaa. Teetkö siitä johtopäätöksiä? Ei. Siis mä, kuten sanottu, niin mä ajattelin, että meillä on siis niinku useita semmoisia järjestöjä olemassa, jotka toimii eri tavoin ja minusta saavat toimia. Jos tulee jotain semmoisia kysymyksiä tai ongelmia, jotka edellyttää, että ihmisten kanssa, esimerkiksi jonkun jäsenen kanssa käydään sitä läpi, että mitä se oikeastaan on, mitä sä oot sille koodannut, niin se on sitten eri asia kuin se, että ryhtyä tämmöiseen niin kuin jotenkin järjestöarviointiin erityisesti tai seura-arviointiin. Piispan kyselytunti.